Ui vittu, täällä on ihan saatana iso samma. Oho! Sammakko elämä. Lähetäis vittua täällä. Siellä pääs on vielä, pääs on vielä! Pääs on vielä! Hei, tossa on takana! Ja matoamaa! Matoamaa, jos se tullaan ne jät seisoo siinä! Hei! Oot se tippunut? Joo, sä. Mikäs tilanne sauna? 3 vittu. Mikä tilanne sauna? Siinä on 1 tippunut ainakin. Niinku vihollisilta. Onko saunas näkynyt mitään? Mun puolesta lähetään revaan ne yhdet tosta. Vittu. Revaava. Noniin. Mistä hei vitu? Ui jumalauta! Osku! Sori. Kautta. Siinä on tapa nyt. Sille vasemmalle. Vittu toi. Ah, tuolla on tuolla keltainen tippunut välikkö. Yksi tippu. Ammuttaa metsä. Omat meni sinne. Mä näen jonkun tuolla. En tiedä tosta myyntikojusta noista. Myyntikoju ainakaan näyttää sovellaan ketään. Niin, mut se kattoo sieltä raastaa kun me mennään tai sit on tuolla. Yks pannuhuoneessa. Tippuna. Just näin, vittu. Hei varo, tuolta ampui äsken. Se alkaa kumerta vielä eteenpäin. Tiedätkö mistä se ampui? Tuolla on yksi tuo. Joo, mä tiputin sen. Okei. Okay. Hei varo, siellä on vihollinen jossain tuolla eespäin. Se myyntikö on ainakin yksi ampui. No sit se oli sieltä, joka ampui tuon tompe. Keltasta! Hei, tossa mökissä on joku, tossa mökissä on joku. On jälkimmäinen. B-mökki, joo. Ja kopilla on vielä. B. Millä niin? Tippu. Hei, hyökätään hänelle. Tippu, joo. Tippu. Se on lisää. Vitu tuo. What? Okei. Okay. Hei, tuu kans joku revaamaan. Mistä vitusta? Tuutko äkkiä vähän? Olisiko se voinut olla kimmoke, toi ei niinku tuntunut missä. Vittua. Olo! Mitä vittua? Raivataan se. Mistä vitut mun tommos? Niinpä. Vittu heo tippu äsken ihan samalla lailla. Ihan yhtäkkiä vaan tuli jostain. Okay. Tänne yhtään kun taas revaamaan. Oralleni tuot voi tulla kotiin. Mä en tiedä, onks tuolla mitä? Sieltä tais tulla. Keltasta. Siellä on yksi ampuu tuon ovioon. Okei, okay, hyvä. Lopet!
Tomppe! Mä selvisin. Kyllä se niinku ampuu. Tomppe, välikössä. Yksi tippu välikössä. Joo. Tai ei saa. Ei syö.